Kenen te sanotte minun olevan? Jeesus kysyi kerran hänen seuraajiltaan. Kenen te sanotte minun olevan? Profeetan, jolla on uusi opetus, sairaiden parantajan vai pelastajan kadotetulle maailmalle? Jeesus väitti olevansa kaikkea tätä, mutta ennen kaikkea hän väitti olevansa lihaksi tullut Jumala. Ajan aamunkoitteessa hän sytytti sanoillaan kipinän ihmisen historiaan. Hän puhalsi elämän ensimmäiseen mieheen ja naiseen ja luomakunnan jokaisen soluun, mutta me kapinoimme. Käännyimme kuningastamme vastaan ja seurasimme omia teitämme, vaikka se maksaisi henkemme. Syntimme myrkytti hänen täydellisen luomakuntansa, antaen tilaa sairaudelle, epäoikeudenmukaisuudelle ja kuolemalle. Synti erotti meidät toisistamme ja Jumalasta. Mutta sen sijaan, että Jumala olisi hylännyt ihmiskunnan, hän lähetti poikansa, Jeesuksen, astumaan luomaansa maailmaan, jonka meidän syntimme rikkoi. Hän hengitti meidän ilmaamme, tuli ihmiseksi, sellaiseksi kuin me. Hän eli täydellisen elämän, jonka Jumala tarkoitti meidän elämän, ja kutsui meidät parannukseen synneistämme, seuraamaan häntä uskossa. Toiset uskoivat hänen sanansa ja tunnustivat hänet kuninkaaksi. Toiset kielsivät hänet. He kruunasivat hänet orjan tappuroilla ja murhasivat hänet. He hylkäsivät hänet, ja niin teimme mekin, mutta Jumalalla oli suunnitelma. Jeesus antoi itsensä vapaaehtoisesti kuolemaan ristillä, pelastaakseen meidät Jumalan tuomiolta ja kuolemalta, jonka me ansaitsimme. Tuolla ristillä hän vaihtoi meidän kapinamme hänen kuuliaisuuteensa, meidän rikkinäisyytemme hänen täydellisyyteensä. Jumalan poika kuoli, jotta me eläisimme. 3. päivänä hän nousi jälleen elämään, voittaen kuoleman lopullisesti. Ja nyt hän istuu taivaan valtaistuimella ja tarjoaa elämää Pyhän Hengen kautta kaikille, jotka tekevät parannuksen ja luottavat häneen. Jeesus on kuningasten kuningas. Voit joko kruunata tai ristiinnaulita hänet. Välimaastoa ei ole. Kukaan ei tule koskaan kysymään sinulta tärkeämpää kysymystä kuin sen, jonka Jeesus kysyi. Kenen sinä sanot minun olevan?